Koukutu tunteisiin. Anteeksi vaan, mutta mitä sä näistä teet täällä? On muuten mun serkulla asunut. Meidän pitäis muuttaa yhteen. Meillä on selvästi niin samanlaiset toiveet. Me onnistuttiin. Kari, sun kaljasta tulee menestys. Hei, anteeksi. Mä etin mun tyttöystävää. Siis Miraa. Et sä tarvii mitään puudotusta. Sinä! Mitä pirua mun majatalossani tapahtuu?